Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskats täällä. Ja nyt meikä olisi taas Team Liken kanavalle tämmöstä kommentaryä ja tietenkin omalle kanavalle. Ja mennään näihin gameplayhin eka ennen kuin aletaan puhun kommentarysta. Ja vielä tähän aluksi nopeasti, että mulla on vähän ääni ehkä erilaisena tai jotakin, koska mulla on hirveä kurkkukipu ollut nyt 2 päivää. Ja mulla oli itse asiassa eilispäivänä, kun me yritin pelata, niin lähti ääni. Kun me puhuin tuohon mikkiin, niin ei vaan pystynyt niinku pelaamaan, koska aloin puhumaan, niin yhtäkkiä vaan lähti ääni, niin tuli aika vittumaista, niin katsoin sitten pari elokuvaa ja näin. Mutta älkää ihmetelkö, jos mun ääni on vähän erilainen. Mutta kumminkin, mennään näihin gameplayhin nyt, mikä tässä taustalla pyörii. Tää gameplay, eikä tää kommentti tulee myös meikän kanavalle, eli tästä omalla kanavalla meikällä pyörii 59 kannastrikki. Ja tää oli terminaalissa veetty, asena oli perus ACR. Mies on 116 tappoa tässä matsissa yhteensä. Mie vein tän erilaisella käyttäjällä nyt täällä Finn Arskatsilla, eli mulla on toinen käyttäjä nimeltään Terska Gaming. Ja mie on saanut sille unlockoolin yhdeltä kovalta äijältä nimeltä RT Make. En tiedä mikä on YouTuben nimi. Ja sori tuosta yskäsystä. Ja sen kanava tulee tuonne deskriptioniin, eli käykää subaamassa se. Se tekee loistavia videoita kans, ja sitten se tekee noita unlockooleja, mutta älkää menkö vinkumaan niistä unlockoolesta. Se ei tee niitä jokaiselle ilmaiseksi. Mutta meikällä se teki, että se saisi vähän tilaajia sen kanavalle, että käykää please subaamassa se. Että olisi mukava, jos sekin saisi YouTuben alkuun, ja jos se lähettäisi vielä Suomi Gamingille video, niin olisi aika jeba. Ja ei tästä meikän gameista sen enempää. Ja sitten tässä Team Liking-kanavalla tässä gameplayina on tuo Jomppe Sedän 62 kanstrikki. Ja se on vähän isompi mitä meikällä. Ja näissä gameplayissä on vähän eroa, että tää Jompen gameplay oli domessa ja pelimuotoilla oli kill confirmed. Ja Jomppe käytti aseena MP7 ja näin. Mutta mennään tähän kommentariin nytten, eli käykää subaamassa Team Like, jos et ole vielä subannu. Mutta nyt tähän kommentariin ihan oikeesti. Ja tää on siis meikän oman elämän tarina, ja tää on tapahtunut mulle noin 1 vuosi sitten, että joo, se oli muistaakseni jo noin niinku 1 vuosi sitten. Ja se alkoi siitä, että oli kesäloma, ja meikän niinku heräs, tein kaikki aamutoimet, söin, ja kyllä varmaan tiedätte. Ja mie soitin sitten kaverille, että lähdetäänkö ulos käymään. Ja meikän on sitten aika pitkä matka täältä keskustaan, niin lähti meikään vastaan kans kun meikä lähti täältä kotoa, niin sitten eilispäivänä, just silloin kun ennen kuin lähdin noiden kanssa ulos, niin me lähdin yhteen toisten kavereiden kanssa ulos ja lähdettiin niinku Prismaan, ja sitten me nähtiin, että siellä on semmonen joku armeijavaunu semmosessa yhdessä paikassa. En mietiä voiko sitä kutsua kaatopaikaksi tai tämmöseksi, mutta siellä on kaikkea semmosia vanereita, roskaa ja K-City Marketin vanhoja kylttejä ja tämmösiä. Niin siellä oli sitten semmonen armeijavaunu ja siellä oli paskottuneet ikkunat ja sieltä löytyi vaikka mitä siistiä kammaa, niin me lähdin sitten seuraavan päivänä niiden toisten kavereiden kanssa katsoa sitä. Tai niinku sanoin sitten, kun oltiin siinä kohdalla, että käymäänkö tuolla, koska me kävin tuolla eilen ja tuolla on siisti paikka ja näin. Ja me lähdettiin sitten käymään siinä ja käytiin siellä armeijavaunun sisällä itse asiassa, ja sieltä löytyi kaikkia aseen panoksia tai hylsyjä, mitä onkaan nimeltään. Ja sitten kaikkia taskukelloja ja tämmösiä. Otettiin niitä kamoja vähän omankin taskuun ja näin. Mutta kun vähän aikaa oltiin siellä, niin kaajettiin semmonen yksi lyhtytolppa tai joku sinne päin. Ja se sitten kaajettiin ja meikä nousi sitten semmoselle metrin korkuiselle vanerille. Ja hyppäsin siitä semmoselle tasaiselle maalle. Ja mie en yhtään kattonut tuonne maahan. Ja siinä oli sitten semmonen niinku ruosteinen naula ja sitten semmonen vanerin pätkä. Se oli, ruosteinen naula oli siinä niinku pystyssä siinä vanerissa. Ja mie hyppäsin suoraan vasemmalla jalalla sen naulan päälle, eli se oli ihan ruosteinen, ja sitten mie en yhtään käsittänyt, että mie oikeesti hyppäsin sen päälle. Ja se ei itse asiassa sattunut, kun se meni läpi. Se meni kengästä, sukasta ja ihon läpi. Ja se oli aika syvällä. Ehkä 203 senttiä olisi tullut vielä, niin että se olisi ollut kokonaan läpi. En ole nyt ihan varma, mutta ehkä 1 tai 2. Mutta kumminkin, sitten meikä alkoi huutaa meikän kaverille, että mulla meni vissiin joku jalasta läpi ja näin. Niin ne sitten tuli siihen kattoon, ja ne sitten totesi, että mulla on tosiaankin mennyt ruosteinen naula jalasta läpi. Ja meikä sitten nauroi siinä vähän aikaa ja kaikki kaverit vaan nauroi ja näin. Ja se ei itse asiassa sattunut, kun se oli mennyt se naula siitä läpi. Ja
Mutta se sitten sattui siinä, että kun me niin kun oltiin lähdössä siinä, niin mulla oli pakko vettää se jalka sitä naulasta läpi, että me päästään lähtemään. Ja se sattui kaikista eniten, että mun piti vettää se ruosteinen naula mun jalan läpi ja kengän ja sukan, että se tuli kokonaan pois sieltä. Että se ihan oikeasti sattui. Ja sen jälkeen me katsottiin sitä vähän aikaa siinä, yksi mun kaveri totesi, että ei helvetti, meidän on pakko kusta siihen, että se paranee, ettei tule mitään tulehusta. Ja me en todellakaan antanut sen kusta mun jalkaan, että se olisi ollut ihan paskin idea siinä. Mutta me otti sitten sukan pois ja laitoin sen taskuun ja pelkän kengän laitoin jalkaan. Ja lähdettiin sitten viereisen siihen, vähän matkaa oli semmonen K-kauppa, niin mentiin sitten siihen, pyöräiltiin. Ja siis se ei edes sattunut se reikä siinä. Ja me käytiin nostaa mulle vissyvesipullo ja meikä kinkkasi ne kaupan sisään ja meikä osti siis vissyvesipullon, et en ostanut mitään vettä, mutta ihan poreilevaa vissyvettä ja kaajoin se sitten siihen jalakaan ja huuhoina kaikki vereet pois siitä ja näin. Ja me sitten nähtiin sinne saatanan reijän sisään, mikä oli mun jalassa, että se oli aika ebin kokemus. Ja sitten meikä nakkas sen sukan vaan siihen K-kaupan pihalle ja laitoin kengän jalakaan ja lähdettiin sitten viereen semmoseen niinku puistoon ja pyydettiin muita kavereita siihen. En tiedä tuliko ne, mutta kumminkin oltiin sitten vielä pari tuntia siinä ulkona ja sitten meikä alkoi lähtemään. Ja soitin sitten siinä matkalla äitille, että mulla on mennyt jalasta naula läpi, että me kumminkin huottiin se vedellä ja näin, että ei siinä oo varmaan mitään. Sitten me katsottiin sitten vielä kotona, ettei siihen tullut mitään tulehusta ja tämmöstä. Ja itse asiassa sen jälkeen viikon päästä meikän piti lähteä Turkkiin ja se oli vittumaista siellä, koska se hiekka oli niin kuumaa ja se hiekka meni sinne reijän sisään, että se aukesi aina kun mä kävelin sillä, että siitä Turkin reissusta tuli aika paska, mutta siinä puolessa välissä se kumminkin parani se haava siellä Turkissa. Mutta kumminkin, tämmönen oli tää meikän tarina, että en tiedä onko mennyt tämän gameplayn yli jo tää kommentary, mutta siinä taustalla pyörii ehkä jotakin, en tiedä. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä kommentarista. Käykää tilaamassa Team Like ja sitten se RT Mage-kanava, se löytyy descriptionista. Ja mulla on tällä kertaa enempää, että kommentoikaa vähän mietteitä, onko teillä mennyt mikään jalasta läpi tai ihan mistä vaan ruumiosasta joku naula tai tämmönen. Ja mulla on tällä kertaa enempää. Finarskat skiittää kuittaa, se on moro!